Olen Janne Korhonen ja toimin MPY:llä kaupallisena johtajana. Nimeni on Timo Tuominen ja olen MPY:llä verkkosuunnittelijana ja tittelinä suunnittelupäällikkö. MPY on varsinainen tietoliikennealan pioneeri. Aloitimme tiedonliikenteen välityksen täällä jo yli 130 vuotta sitten 1888, jolloin aloitettiin vetämään puhelinpiuhoja ympäri Etelä-Savoa. Ja tuossa 1988 aloitimme sitten vetämään kuitua tänne Etelä-Savoon. Meillä oli suuria muutoksia, kun MPY-osuuskunta möi meidät sijoitusyhtiö Infranordelle. Infranord on pohjoismainen sijoitusyhtiö, joka sijoittaa pitkäikäiseen kestävän kehityksen infrastruktuuriin Pohjoismaissa. Kuitu on yksi malliesimerkki tästä. Se, että millä tavalla se kuitu sinne maahan laitetaan, niin siinä on kuitenkin se on tärkeää, että sekin tehdään myöskin sitten kestävällä tavalla. Ja tässä on hyvä, että meillä on yhteistyökumppaneita, kuten Hexatron. Täällä Heinolassa toteutamme perinteisen valokuitukaapeloinnin sijaan kaivamista mikrokanavatekniikalla, jolloin saamme ekologisuutta, sillä mikrokanavatekniikalla saamme laajennettua verkkoa ilman uusia kaivamuksia, mikäli verkkoa tarvitsee laajentaa. Olemme enimmissä määrin ottaneet käyttöön mikrokanavatekniikan ja nyt uusimpana Hexatronikin innovaationa EcoDuct. Uusi teknologia vähentää ympäristövaikutuksia, sillä kanavat ovat valmistettuja kierrätysmateriaaleista, jolloin säästämme jätteessä ja näin vähennämme päästöjä. Olemme erittäin hyvin pystyneet keskustelemaan asioista ja saamme tukea tarvittaessa. Ja Hexatronikin kanssa on erittäin helppo työskennellä ja tuotteet ovat laadukkaita.